Penkit on kuin uudet. Paljonko pesette nää ravintola tuo? Näiden sota. Ja toiset sapusta. Teillähän on ennakkoverlyt. Meillä on kaikki mahdolliset lapput. Selvä. Tehokas vehi. Toi oli jo kolmas. Mitä me tehdään niille? Heitetään roskiin. Ei se äijä niitä on laskenut. Pääasiat, jälki on hyvä. Huomenta. Nää onnistu hyvin ne tuolit. Joo. Meillä on aika pitkä kokemus näistä hommista. Ne on jo ihan kuiva. Varsinkin ne, jotka te heititte roskiin. Ei olisi muuten ikinä arvannut, miten tikkuneen homma tuollaisissa tuoleissa voi olla.